veljet. Ja tosiaan teille, jotka tulitte tuossa viimeisten hetkien ja minuuttien aikana, niin toistan vielä. Mä olen Slipsen Matti ja johdattelen meitä tämän session läpi. Meillä on erikoisen kiinnostava ohjelma tänään, kun jatketaan keskustelua vaikuttavuuden roolista sosiaali- ja terveyspalveluissa. Mä itse toimin täällä Kanta-Hämeessä maakuntauudistuksen muutosjohtajana ja nyt on painosanalla maakuntauudistuksen. Eli meillä oma Hämettä vedetään tietenkin yhtenä kokonaisuutena, jossa maakunnan kaikki uudet tehtävät on mukana, mutta me mennään kahden kärjen taktiikalla. Eli Lindbergin Jukka, hyvä kollegani ja työparini ja parihevoseni, vetää sote-asioita ja mun vastuullani on sitten se kaikki muu, eli maakuntauudistukseen liittyvät muut tehtävät. Ja tilanne onkin se, että kun tänään puhutaan vaikuttavuudesta sosiaali- ja terveyspalveluissa, niin mä olen luultavasti se, joka niin kuin oppii kaikkein eniten tässä salissa uutta tämän päivän aikana, mutta se ehkä antaa mulle myös mahdollisuuden tehdä niitä tyhmiä kysymyksiä ja huomioita tämän session aikana. Mutta vaikuttavuuttahan me toki ihmetellään kaikissa maakuntauudistuksen tehtävissä ja vaikkapa kasvupalveluiden tiimoilla, jossa alkuperäinen lainsäädäntö oli vielä sote-lainsäädäntö on huomattavasti radikaalimpi, eli kaikki, aivan kaikki palvelutuotanto piti hermeettisesti viedä markkinoille, niin toki siinä vaiheessa ihmeteltiin, että kuinka me ostamme vaikuttavuutta, siis työllistymistä sen sijaan, että hankitaan suoritteita. Tässä samasta asiasta, kun pikkuin tutustuin aihepiiriin, niin käteeni osui NHG:n tekemä raportti aiheen tiimoilla, ja se on tietenkin teille kaikille hyvin tuttu jo ennestään, mutta siinä etusivulla on sellainen viehättävä ajatus siitä, että nyt alkaa sitaatti. Terveydenhuollon päättäjiä on aina kiehtonut ajatus siitä, että palveluntuottajille maksettaisiin terveydestä, ei sairaudesta. Legendan mukaan jo muinaisessa Kiinassa keisarin henkilääkärille maksettiin palkkaa niin kauan, kun keisari pysyi terveenä. Kun tämä sairastui, lääkärin palkanmaksu loppui. Jos lääkäri kuoli, lääkäri menetti päänsä. Eli kuullaan erittäin kiinnostavia ajatuksia ja esityksiä tänään tämän päivän tiimoilla. Meillä on varsinainen tähtikaari tänään esiintymässä. Eli ensimmäisen pohjustuspuheenvuoron pitää Juha Teperi, sitten meillä on Markus Kanerva, Minna Kivipelto, Eila Kankaanpää ja Juha Jolkkonen täällä paikalla. Ja toivon, että kun kutsun teidät sitten aikanaan tänne esiintymään, niin kerrotte omasta taustastanne katuuskottavuuden maksimoimiseksi juuri sen verran, kun tässä kohtaa haluatte. Hei, mennään sitten itse päivän asiaan lyhyemmittä puheitta, eli en aio enää rasittaa teitä, enkä varsinkaan itseäni pidemmillä 5 euron mittaisella jeremiadeilla, vaan kutsun päivän tähtiesiintyjän Tampereen yliopistosta Juha Teperi. Olepa hyvä. Kiitokset ja hyvää huomenta kaikille minunkin puolestani. Tämä on ihan huppea esiintymispaikka. Kerrankin voi luottaa, että teksti näkyy takariviin asti. Puheenjohtaja tuossa pyysi esittelemään itsensä. Kello käy ja varmaan jo kohta varttia yli, joten ihan lyhyen kaavan mukaan. Toimin tällä hetkellä Tampereen yliopistossa yhteiskuntatieteiden tiedekunnan dekaanina, mutta olen vasta 4 vuotta ollut siellä. Sitä ennen työnantajiani ovat olleet sellaiset organisaatiot kuin STAKES, sosiaali- ja terveysministeriö, terveyden ja hyvinvoinnin laitos, joissa niin kuin erilaisten esimiestehtävien lisäksi olen ollut sitten asiantuntijana aiemmissa sote-uudistuksissa ja olen joskus kutsunutkin itseäni, kun olen pitänyt lyhyesti esitellä, niin näissä sote-keskusteluissa aiempien sote-sotien veteraaniksi. Ja jääköön tämä esittely nyt tähän ja mennään itse asiaan. Kiitos järjestäjille, ei ainoastaan kutsusta, vaan napakasta otsikosta, joka myös sitten jättää pelitilaa aika paljon. Kun puhutaan vaikuttavuudesta, niin puhutaan kaikesta siitä, mikä liittyy meidän tekemämme työn perimmäiseen tarkoitukseen. Ja silloin pelitilaa on puhujalla paljon. Karsimisen välttämättömyys on ilmeinen. Aion edetä tähän tyyliin. Eli niille teistä, joita on monta, jotka ovat perehtyneet vaikuttavuuden mittaamiseen. Tämä alkuosa tuskin tuo juurikaan uutta. Puhun pikkusen näistä ihan peruskäsitteistä vaikuttavuuden ja sen lähikäsitteiden määrittelyistä. Mennään sitten kohti
mittaamista, josta puhun jonkin verran, en niinkään paljoa teknisistä vaikuttavuuden mittaamisen asioista, vaan yleisemmistä mittaamiseen liittyvistä asioista. Ja sitten loppua kohden otan kolme tulokulmaa vaikuttavuuteen. Ensin puhun vaikuttavuuden ja priorisoinnin lähinnä siinä merkityksessä, kun terveydenhuollon puolella on totuttu puhumaan terveydenhuollon menetelmien priorisoinnista. Yritän näitä vähän suhteuttaa toisiinsa. Sitten puhun vaikuttavuuden ja johtamisen yhteydestä. Hyvin tietäen, että meillä on oikea sosiaalipalvelujen vaikuttavuuden asiantuntija täällä läsnä, niin siitä huolimatta jo syötän vähän sitten, yritän syöttää lapaa ja omasta näkökulmastani keskustella tästä sosiaalipalveluiden vaikuttavuuden tulokulmista. Monista määritelmistä tässä tematiikassa on vähän erilaisia koulukuntia, mutta vaikuttavuudesta se perusmääritelmä kyllä jaetaan aika yhtenevästi. Ja kun me puhumme vaikuttavuudesta, niin puhumme minkä tahansa toiminnan perimmäisestä tavoitteesta ja siitä muutoksesta, jonka tässä tavoitetilassa se meidän tekemämme toiminta aiheuttaa. Ja niitä voi olla kovin eri tasoisia. Yksinkertainen asia voisi olla vaikkapa uusi syöpälääke. Syöpälääkkeen tarkoitus varmasti on ensisijaisesti ja perimmiltään pidentää elinajan odotetta potilaalle, ja silloin maksasyöpäpotilaiden kuolleisuusmuutokset ovat sitä vaikuttavuusmuutosta. Jos hyväksymme ajatuksen, että psykoosipotilaan hoidon perimmäinen tarkoitus on elämänlaadun kohottaminen, silloin voitaisiin ajatella, että esimerkiksi uuden terapia- tai moniammatillisen tiimityön tuottama muutos siellä elämänlaadussa psykoosipotilaille on se vaikuttavuuden ulottuvuus. Sosiaalisessa kuntoutuksessa, jos hyväksymme asian, että se perimmäinen tarkoitus on elämänhallinnan lisääminen, niin sieltä löytyy se vaikuttavuus. Se, mitä nyt tässä sitten haluan korostaa, on se, että me emme, vaikka vaikuttavuuden mittaaminen pääsääntöisesti tapahtuu aina sieltä yksilötason kautta, niin se ei tarkoita sitä, että ne implikaatiot liittyisivät vain ja ne mittausyksiköt sitten lopulta olisivat vain niitä yksilöitä, vaan me voimme mitata organisaatioiden ja vielä isompienkin entiteettien vaikuttavuutta. Esimerkiksi nyt tuossa ortopedian yksikkö, voidaan katsoa, että kuinka paljon ortopedian yksikkö tuottaa joillakin menetelmillä elämänlaatu lisää asiakkaille. Mutta sitten kun mennään niin yksinkertaiseen käsitteeseen sanaan kuin vaikutus, niin tässä vaikuttavuuskeskustelussa on erilaisia koulukuntia, ja tällekin voidaan jo kirjallisuudessa huomata äkkiä, että on pari erilaista merkitystä. Se arkikieleen hyvin sopiva ja mielestäni tärkeä tulokulma vaikutuksen erona vaikuttavuuteen on se, että vaikutus voi olla mikä tahansa sen tarkastelun kohteena olevan toiminnan vaikutus. Eli vaikka meillä on se uusi tiimimenetelmä, jonka perimmäinen tarkoitus on se potilaan elämänlaadun lisääminen, niin sen tiimimenetelmän käyttöönotolla voi olla monenlaisia vaikutuksia, negatiivisia tai positiivisia. Positiivinen esimerkki voisi olla se, että kun otetaan uusi kunnianhimoinen toimintatapa käyttöön, se kiinnostaa ammattilaisia, jotka ovat kiinnostuneita oman työnsä kehittämisestä, ja saamme lisää aktiivisia työtään kehittäviä työnhakijoita. Toinen koulukunta osassa vaikuttavuuskirjallisuutta sitten vaikutuksista puhutaan tämmöisenä välittömänä toimenpiteen tuotteena. Eli jos me ajatellaan, että se sosiaalinen kuntoutus perimmiltään sitä elämänhallintaa edistää, niin siinä on välivaiheita, suoria vaikutuksia, kuten esimerkiksi työharjoitteluun pääseminen. Ja vaikutus, sanaa vaikutus käytetään tässä kirjallisuudessa myös tässä merkityksessä. Kustannusvaikuttavuus yksinkertaisesti on sen meidän perimmäisen
tavoitteen suunnassa tapahtuneen muutoksen määrä suhteessa siihen käytettyihin voimavaroihin. Eli tyypillisesti kerrotaan siitä, että kustannusvaikuttavuutta ilmaistetaan rahamääräisenä resurssitarpeena per muutoksen jokin määritelty yksikkö. Kuinka paljon joudutaan yhteensä maksamaan yhtä lisäelinvuotta maksasyöpäpotilaspopulaatiolle, kun otetaan uusi lääkekäyttöön, tai kuinka paljon työllistämistoimenpiteet maksavat per työmarkkinoille, usein sitten varmaan ajatellaan vapaille työmarkkinoille työllistynyt ihminen. Ja sieltä saadaan niin kuin kustannuksiin suhteutettu vaikuttavuus, joka on sitten käytännön päätöksenteon kannalta tietysti äärimmäisen tärkeä asia. Nyt nopeasti eteenpäin. Kustannustehokkuus on jo semmoinen sana, jota käytetään aika lailla horjuvasti eri yhteyksissä eri tavoin, mutta ainakin kun minä puhun siitä, niin puhun yksinkertaisesti teknisestä tehokkuudesta. Siitä, kuinka paljon tuotosta kohden, suoritetta kohden voimavaroja käytetään. Tyypillisesti meidän arkipäiväisiä asioita, hoitopäivän hinta tai keskimääräiset kustannukset per kuntoutuja ovat tällaisia kustannustehokkuuden, teknisen tehokkuuden mittareita. Kustannushyödystä taas puhutaan silloin, kun suhteutetaan sekä resurssikustannukset että saavutetut vaikutukset euromääräisinä. Lasketaan ne plus- ja miinusmerkkiset asiat yhteen ja katsotaan, että mikä on euromääräistetty kokonaisvaikutus. Siis ei ainoastaan voimavarat, vaan myös ne efektit euromääräistetään. Mutta sitten siitä mittaamisesta. 1600-luvun Galileo Galilei sanoi, että kaikki se, mikä vaan on mitattavissa, niin pitää mitata, ja vielä sekin, mikä ei oikeastaan ole. Galileo tietysti oli modernin luonnontieteen edelläkävijöitä, ja tämä on tietysti tämmöisen positiivistisen luonnontieteellisen käsityksen ja siinä viitekehyksessä kovin luonnollinen asia, ja sitten me joudutaan keskustelemaan siitä, että kuinka relevantti tämä on sitten, kun puhumme meidän yhteiskunnistamme ja meidän organisaatioistamme, ja itse se mun perusväittämä tässä on, että me emme voi, emmekä me saa olla mittaamatta myös niitä vaikutuksia, jotka tapahtuu tässä meidän sosiaalisessa sfäärissämme. Vaikuttavuutta voidaan mitata yksittäisten menetelmien, organisaatioiden tai vaikkapa toimintapolitiikkojen, policies suomeksi toimintapolitiikka välillä. Organisaatioon boldattuna lihavalla tuossa vain sen takia, että omassa esityksessäni nyt painotan sitä tulokulmaa, mutta nämä muut on aivan yhtä relevantteja, joten lähdetään yhdellä esimerkillä tuossa seuraavalla dialla tästä menetelmätason vertailusta. Mutta jotta me voimme puhua vaikuttavuudesta, tehdä sille vaikuttavuudelle jotakin, meillä täytyy olla sitä faktapohjaa ja meidän täytyy pystyä seuraamaan sitä, että miten meidän toimenpiteemme, joilla pyrimme vaikuttavuutta lisäämään, miten ne vaikuttavat, ja lähtökohtaisesti tarvitsemme silloin objektiivista tietoa siitä, että mihin päin se vaikuttavuus johtuu. Koska vaikuttavuus on toiminnan perimmäisen tavoitteen suuntaan liikkumista, niin kunkin toimen vaikuttavuus pitää sitten mitata niillä mittareilla, jotka on suoraan johdettu niistä perimmäisistä tavoitteista. Ja sitten vielä yksi kovin ilmeinen asia. Jotta vaikuttavuustiedolla olisi sitten päätöksenteon kannalta merkitystä, jotta se voidaan oikeasti ottaa huomioon niukkojen rajallisten voimavarojen reaalimaailmassa, niin meillä täytyy olla tasapaino. Meillä täytyy tietää vaikuttavuus ja sen saavuttamiseksi tarvitut resurssit. Pelkkä vaikuttavuustieto itsessään ei toimi käytännön päätöksenteon pohjana kovinkaan hyvin muuta kuin poikkeustapauksissa.
Tässä nyt näitä olisi rajaton määrä, mutta otan vain yhden esimerkin. Havainnollistamaan sitä, että kuinka paljon meillä on vielä ihan siellä menetelmien tasolla työtä tehtävänä ja kuinka meidän arkiset yleiset toimintatavat sietäisivät tulla hyvinkin kriittisesti ja tiukalla metodologialla arvioiduksi. Tässä on suomalaisen tutkijaporukan pari, tuossa ei päiväystä näykään, mä en nyt muistakaan, 2-3 vuotta sitten New England Journal of Medicineissa julkaisema tutkimus polvikierukan repeämien hoidosta tähystysleikkauksella. Yksi ortopedian ja koko terveydenhuollon yleisimmistä kirurgisista toimenpiteistä. Tämä oli sillä lailla nerokas asetelma, että tässä verrattiin oikeaa, siis randomoidussa hoitokokeessa verrattiin oikeaa leikkausta valeleikkaukseen. Niin, että puolella arvotuista potilaista siellä verhon takana tehtiin viilto ihoon ja sitten sinne monitorille, josta seurattiin sitä leikkauksen etenemistä, niin se pyörikin videolta oikeasti sinne nivelen sisään, ei menty ollenkaan. Ja sitten seurattiin vuosi, että kuinka näille ihmisille kävi. Tässä on keskeisiä tulosmittareita. Noi on käytännössä identtisiä. Nuo luottamusvälit menee tuolla jo alkuvaiheessa päällekkäin ja lopputulos sitten täsmälleen sama. Tuhansia ja taas tuhansia leikkauksia vuodessa. En osaa suoraan sanoa sitä euromäärää, mutta se on erittäin merkittävä. Ei mitään väliä. Nyt vaan näitä esimerkkejä olisi paljon muitakin, mutta herättämään nyt se yksi perusviesti, että me teemme paljon sellaista, josta me emme oikeasti tiedä sen vaikuttavuudesta tai kustannusvaikuttavuudesta. Tämä ei ole poikkeus, vaan meillä on paljon työtä tehtävänä. Mutta sitten esimerkkejä siitä organisaatiotason vaikuttavuuden vertailuista. Tässä on Häkkisen Unton ja työryhmän tuloksia muutaman vuoden takaa. Nämä maat ovat tähän valikoituneet sen mukaan, että missä on niin hyvää dataa saatavissa, että siellä voidaan oikeasti tehdä tällaista riskitekijöiden mukaista vakiointia ja katsoa metodisesti huolella sitä tehtävän työn vaikuttavuutta. Kukin tuommoinen ihan pieni punainen piste on yksi sairaala jossakin näistä maista. Tässä ensimmäisessä kuvassa on siis aivoinfarktipotilaiden riskivakioitu elojäämisen todennäköisyys. Huomaatte, että erot on aikamoisia. Tämä on suomalaisten kannalta hyvännäköinen kuva. Muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta sairaalat on tämän aineiston keskiarvon yläpuolella, joka keskiarvo on siis toi nollataso. Ja vaihtelukin on aika pientä, että siellä ei semmoisia dramaattisia eroja ole. Mutta näitä Häkkisen Unto on tehnyt pitkään työtä sekä kansallisesti että kansainvälisesti johtavana hahmona ja tuottanut tällaista tietoa yhdessä isoissa konsortioissa. Sydäninfarktipotilaiden kohdalta tilanne ei enää ole aivan yhtä hyvän näköinen. Yli puolet suomalaisista sairaaloista on aineiston keskiarvon alapuolella. Vaihteluakin on kohtuullisen jo jonkin verran enemmän. Ja jos sitten katsotaan lonkkamurtuma potilaiden elojäämisen todennäköisyyttä, lonkkamurtumat vanhoilla henkilöillä on vakavia tapahtumia, niihin liittyy huomattavaa kuolleisuutta. Ja Suomen sairaaloissa tämä kuolleisuus riskivakioinnin jälkeen on suurimmassa osassa sairaaloita tämän aineiston keskiarvoa huonompi. Jos verrataan vaikkapa läntiseen naapurimaahan, jonka joka ikinen sairaala on siellä keskitason ulkopuolella. Ihan samalla lailla kuin tuossa äsken, nämä ei ole pikkuasioita. Nämä on yleisiä terveysongelmia, joilla on iso terveysmerkitys näille potilaille. Tämmöinen variaatio ja osoittaa sitä, että kaikki ei ole vielä tehty, mikä tehtävissä olisi, ja tätä tietoa tulisi sitten hyödyntää. Tässä vielä
nyt esimerkki kustannusten kytkemisestä. Tässä on vaaka-akselilla siis kuolleisuus sydäninfarktiin, jossa on aika iso vaihtelua sairaanhoitopiirittä edelleen. Tämä on riski, siis siellä on ikäsukupuoli ja nämä on ensimmäisiä infarkteja ja siellä on tietyt riskitekijät suljettu pois. Siellä kuitenkin korkeimman kuolleisuuden sairaaloissa on 50% korkeampi kuolleisuus vakioitunakin kuin matalimmassa ja kustannuksissa vaihtelu on vielä vähän isompaa, tuommoista 70%. Ja tietysti me haluttaisiin, että meidän kaikki sairaalat ajautus tähän suuntaan, jossa kustannukset on hallinnassa, mutta ollaan kuitenkin siellä kovilla tulosmittareilla paremmassa päässä. Se, mikä tämän ehkä iso viesti tämän kuvan, joka toistuu monissa samankaltaisissa niin kuin muissakin terveysongelmissa, on se, että tämä on aika haulikolla ammuttu tämä pilvi. Että jos on kaikkein kalleimman sairaalan ja kaikkein halvimman sairaalan ottaisi tästä aineistosta pois, niin tuo aika pyöreä pilvi, joka siis kertoo sitä, että tämä ei ole kustannus, tämä ei ole resurssikysymys, tämä ei ole siitä, että joissain sairaaloissa ei laiteta tarpeeksi rahaa ja sen takia kuolleisuus nousee. Korrelaatiota ei oikeastaan ole. Kysymys on siitä, että asiat voitaisiin tehdä paremmin riippumatta kustannustasosta. Sitten tällainen kuva, jota joudun hieman selittämään, mutta siis miksi näytän tämän kuvan, on se, että samalla lailla kuin terveyden tasosta, siitä keskimääräisestä tasosta tai hyvinvoinnin tasosta, niin aina pitää puhua myös jakaumasta. Kuinka tässä tapauksessa terveydenhuollon vaikuttavuus jakautuu meidän väestössämme. Tässä on sekä miesten että naisten osalta suomalaiset jaettu viidennekseen ja on sitten katsottu sellaista vaikuttavuuden mittaria kuin perusterveydenhuollon estettävissä olevaa kuolleisuutta. Eli sellaisia kuolemantapauksia, jotka hyvin toimivan perusterveydenhuollon olosuhteissa ei pitäisi tapahtua. Käytännössä nämä on työikä tai alle 70-vuotiaita astman komplikaatioihin, diabetekseen, kilpirauhassairauksiin, keuhkoahtaumasairauksiin työiällä tapahtuvia kuolemia. Tämä mahtava muutos, joka siis ylimmässä tuloviidenneksessä on ollut häikäisevää, siis 8-9% vuosi vuoden jälkeen, tämä on vuosittainen muutos, niin sehän on häikäisevä muutos, joka paljolti perustuu sellaisten isojen kansantautien kuin diabeteksen ja miksei astman ja niin edelleen hoidon kehittymiseen. Nämä on sellaisia asioita, joissa hoitomenetelmät ovat oikeasti kehittyneet. Se efekti näkyy väestössä, mutta se näkyy epätasaisesti. Mennään jo yhtään niin kuin keskituloisempaan väestön osaan, niin efekti jo pienenee. Ja se, mikä on hurinta, on se, että vuosi vuoden jälkeen alimmassa tuloviidenneksessä se muutos on ollut negatiivinen. Kuolleisuus on kasvanut tuolla aikajaksolla. Mä nyt sanon heti, kun mä tiedän, kun mä tätä kuvaa esittelen, niin usein vastakommentti on se, että minkäs tälle voi, että ihmistähän tekee itse valintojaan ja aiheuttavat tätä muutosta. Huomatkaa, tämä ei ole absoluuttinen taso, vaan tämä on muutos. Eli tässä lähtötasossa on ollut jo huomattava ero näiden tuloryhmien välillä, sellaista yli kaksinkertaista luokkaa. Ja sen jälkeen tämä eroaa ja muuttuu niin kuin isommaksi tämä ero, joka siis kertoo siitä, että meidän perusterveydenhuoltomme ei ole kyennyt tavoittamaan niillä uusilla kehittyneillä hoitomenetelmillä koko väestöä, vaan saatavuuseroista johtuen kaikkein kovimmillakin mittareilla meidän terveydenhuollon vaikuttavuus jakautuu epätasaisesti. No vähän lisää. Nyt tässä aletaan olla jo sen riskin puitteissa, että mennään vähän teknisiin asioihin ja menen ehkä pikkusen nopeasti tämän asian tähän
tähän voisi upota syvällekin, mutta mainitsen nyt ehkä niille teistä, jotka eivät ole tähän metodologiaan tutustuneet, niin saattaa olla kiinnostava vähän kuulla tämmöisestä geneerisestä vaikuttavuuden mittauksesta, jossa lähdetään siitä olettamasta, että pohjimmiltaan, ja nyt puhutaan siis terveydenhuollosta, terveydenhuollon kaiken toiminnan perimmäinen tavoite voidaan ymmärtää toisaalta eliniän pidentämisenä ja toisaalta elämänlaadun kasvattamisena. Jos tämä lähtökohta hyväksytään, niin voidaan lähteä tekemään tämmöisiä geneerisiä elämänlaatumittareita. Elinikä on aika helppo mitata, mutta se elämänlaatu vaatii vähän jumppaa. Sitä varten on kehitetty tämmöisiä terveyteen liittyvää elämänlaadun mittareita, joita on kovin erityyppisiä. On sellaisia, siinä polvi esimerkissä, jonka näytin, niin siellä oli tällaisia sairausspesifejä mittareita lähinnä, mutta sitten on myös tämmöisiä geneerisiä, mihin tahansa terveydentilaan kytkettävissä olevia. Globaalit mittarit on sellaisia, jotka antaa yhden globaaliarvion, kuinka hyvä terveytesi on. Ja profiilimittarit on mittareita, jossa sitä terveyden eri ulottuvuuksia on käsitteellistetty ja tehty niille kullekin omat mittarinsa. Utiliteettimittarit on sitten sellaisia geneerisiä profiilimittareita, jossa kunkin näistä terveyden ulottuvuuksista painoarvot voidaan määrittää. Ja ne on määritetty kysymällä ihmisiltä, siis väestöltä, että kyselyssä, että kuinka tärkeää on, että pystyt liikkumaan, kuinka tärkeää on, että jos näkökykysi heikkenee näin ja näin paljon, mikä on sille annettu arvo. Ja kun väestö sitten painottaa erilaisilla ekonometrisillä tai erilaisilla menetelmillä hankituilla painoilla nämä ulottuvuudet keskenään, niin saadaan jälleen yksi mittari, joka mielekkäällä tavalla kuvaa kokonaisterveyden muutosta. Ja voidaan siis ajatella tässä, että meillä on mikä tahansa populaatio, joka elää, sitä voi olla jonkun sairauden tai sairaudesta kärsivä populaatio, jonka terveydentilaa lähdetään seuraamaan sieltä nollahetkestä, seurataan kuolemaan asti, ja se terveydentila sitten näillä utiliteettimittareilla mitattuna hiljalleen laskee, kunnes sitten mittaus täällä päättyy. Ja sitten meillä on tapa vaikuttaa siihen tilan etenemiseen, joka voi vaikuttaa tähän elämänlaadun tasoon ja toisaalta sitten tämän elinajan odotteeseen tai elämän kestoon. Ja silloin se, näin niin kuin kuvassa esitettynä, tämä vaaleanvihreä alue on se kustannusvaikuttavuus, jonka tämä toimenpide tuottaa, ja se voidaan ilmaista sitten laatupainotettuina elinvuosina. Eli kerrotaan niin kuin keskenään se laatuvaikutus ja tuo kestovaikutus, ja siitä tulee niin sanottuja laatupainotettuja elinvuosia, eli QALEja, Quality Adjusted Life Years. Tästä voisi mennä pitkälle ja esittää esimerkkejä, mutta varon nyt teknisiin asioihin juuttumista ja menen eteenpäin. Ja vähän sudenkuopista. Paljon näkee sellaista analytiikkaa, niin menetelmätutkimuksen, erityisesti ehkä menetelmiä verrattaessa, jossa käytetään tämmöisiä sijaismuuttuja, prokseja, niin kuin englanniksi sanotaan, jossa sitä lopputilaa pyritään niin kuin ennustamaan. Kun on helpompi mitata jotain välimuuttuja, niin ja kun sillä välimuuttujalla on korrelaatio sinne loppumuuttujaan, niin käytetään niitä välimuuttuja. Tässä on kauheita sudenkuoppia, ja ihan esimerkkinä HIV-hoitojen alkuvaiheessa, kun tämmöinen semmoinen taudin ennustetta hyvin ennustava
CD4 plus valkosolujen määrä oli se, jolla tiedettiin, on vahva yhteys kuolleisuuteen. Niin ruvettiin testaamaan sitten näitä lääkkeitä ja mitattiin efektiä tällä valkosolujen määrällä, eikä sillä kuolleisuudella, koska se oli nopeampaa ja helpompaa. Ja tulos oli se, että otettiin käyttöön lääkkeitä, jotka romauttivat ne CD4 plus tasot, mutta sitten vasta käyttöönoton jälkeen huomattiin, että ne romautti myös ihmisten terveyden ja kuolleisuus oli paljon suurempaa näissä ensimmäisen sukupolven lääkkeissä. Ja näitä esimerkkejä on pilvin pimein. Luun tiheyttä mitattu, ajateltu, että kun osteoporoosi leviää, niin katsotaan luun tiheyttä ja mitataan sitä ja annetaan lääkkeitä, jotka nostaa sitä luun tiheyttä. Ja tosiasiassa fluoria, kun lähdettiin syöttämään aikanaan osteoporosin ehkäisyyn, niin tuloksena oli tiiviimpi ja siinä röntgenissä lujemmalta näyttävä, mutta mekaanisesti heikompi, murtuvampi luu. Ja seurauksena oli luumurtumien määrän kasvu. Ja nämä on vain jäävuoren huippu, näitä esimerkkejä on paljon. Passiivinen kontrolli. Ei ole mitään järkeä mitata menetelmien vaikuttavuutta tarkasteltaessa, ihmisiä, joille ei tarjota mitään, koska useimmiten me kuitenkin palvelujärjestelmässä jotain hoitoa ollaan tähänkin asti tarjottu. Ja jos menetelmiä verrataan, niin pitäisi olla uuden menetelmän vertailukohtana pitäisi olla paras nykyinen, jotta sillä on relevanssi. Ja sama liittyy siihen, että jos organisaatiot katsovat, että mikä on vaikuttavuus heidän asiakkaidensa suhteen, niin ei voi verrata ihmisiin, joille ei anneta mitään, vaan pitäisi katsoa niitä organisaatioita tai niitä potilaita joille, tai asiakkaita, joille annetaan sitä nykyisin vakiintunutta, yleistä tai parasta tiedossa olevaa hoitoa. Aikajänteen riittämättömyys on tyypillinen. Seurataan välittömiä vaikutuksia, vaikka ne oikeat tulokset näkyvästä vasta aikojen jälkeen. Ja sitten se vaikuttavuuteen ei voi sokeasti tuijottaa ja unohtaa niitä oheisvaikutuksia, jotka voi olla joskus suuriakin. Ja siinä mielessä niin tämä vaikuttavuus ei ole semmoinen valttikortti, joka poistaa niin kuin relevanssi kaikilta muilta analyyseiltä ja järjenkäytöltä. Jos vaikuttavuus tapaa sinänsä oleellisen, mutta ei kaikkia vaikutuksia, niin täytyy muistaa, että niitä muitakin vaikutuksia on. Mut vaikuttavuutta mitattaessa täytyy muistaa, että siellä voi olla myös tällaisia strategisempia sudenkuoppia. Eli on niin paljon helpompaa katsoa, että mitä joku yksittäinen temppu, toimenpide, kertaluontoinen hoito tai palvelun toteutus, piste interventiona. Se on niin paljon helpompaa mitata ja seurata, että sinne kasaantuu enemmän sitä vaikuttavuusnäyttöä. Ja silloin se tavallaan, jos me ei ymmärretä sitä, että erilaisissa asioissa se vaikuttavuustiedon kertyminen on ja sen saaminen on erilaista, niin me voidaan ajautua suosimaan semmoisia pikatemppuja suhteettomasti pitempiaikaisten toimenpiteiden varjolla. Tyypillistä on sitten, kun mennään sinne toimintapolitiikkojen tasolle, että ne ehkäisevät toimenpiteet, joiden seurannassa aina tarvitaan isompi porukka ja pitempi aikajänne, niin sieltä tulee vähemmän tietoa ja ne voi ikään kuin posterioitua siinä meidän priorisaatiossa ansaitsemaansa vähäisempään rooliin. Sitten yksi, jota jonkin verran näkee, on se, että vääjäämättä erilaiseen priorisaatioon liittyvä arvoperusteinen päätöksenteko pyritään häivyttämään ikään kuin tämmöisen vaikuttavuuskeskustelun taakse. Me palataan tähän kohta, näette käytännössä mitä tarkoitan sillä, että me emme voi vaikuttavuusmittauksen metodologiaa yhä pitemmälle kehittämällä poistaa tarvetta, lähtökohtaista tarvetta arvoperusteiselle päätöksenteolle. Kaikista näistä sudenkuopista huolimatta olen
niin kuin varmaan moni muukin, sitä mieltä, että meillä ei ole vaihtoehtoja, meidän on mitattava toimintamme vaikuttavuutta. Semmoista yksinkertaista syistä kuin, että nämä asiat on ihmisille hyvin tärkeitä ja niiden asioiden saavuttamiseksi me sitten ammattilaisina ja organisaatioina käytetään huomattavan suuri osa yhteiskuntiemme voimavaroista. Ja tilivelvollisuutta ei voi eikä saa ikään kuin pyrkiä väistämään. Kyllä meillä ei ole vaihtoehtoa. Se on tie palveluiden vaikuttavuuden lisäämiseen ja ei välttämättä, mutta monessa tapauksessa kiinnittäessään huomiota nimenomaan sen asiakkaan saamaan lisäarvoon, niin se auttaa meitä tekemään niistä palveluista yleensä myös asiakaskeskeisempiä. Meillä ei ole vaihtoehtoa. Kuitenkaan emme ole vielä kauhean pitkällä meidän vaikuttavuusmittauksen tuomisessa meidän palvelujärjestelmään. Vielä 90-luvulla kuuli aika paljon sellaista keskustelua, että eihän se ole ylipäätään mahdollista, että turha höpöttää. Se on näytetty nyt moneen kertaan. Sitten tätä kuulee vieläkin, että joo, että te vaan mittaisitte ja ottaisitte ne voimavarat pois sieltä oikeasta työstä. Miettikää nyt sitä polviesimerkkiä tai mitä tahansa muuta esimerkkiä. Meillä on niin paljon sitä perkaamatonta sarkaa, että siellä on näkyvissä sellaisia resurssisäästöjä ja uudelleen kohdentamisen paikkoja. Tämä on ihan aivan kestämätön argumentti. Ei johda muutoksiin. Vaikutukset ovat olleet rajallisia, mutta se ei ole tämän mittaamisen ongelma, vaan se on johtamisen ongelma. Siitä kohta vähän sitten tällainen paternalistinen argumentti tulee aina silloin tällöin, että näitä nyt sitten aletaan tulkitsemaan kaikella tavalla ja ei me nyt voida tällaista nyt ainakaan julkisesti levittää. Ei ole tätä päivää. On ihan relevantteja kysymyksiä siitä, että silloin kun vaikuttavuusmittaus kytketään organisaation kannustimiin, niin on riski siihen, jos ei sitä tietoisesti estetä, että vaikeampia asiakkaita ruvetaan välttelemään. On selvää, että niissä pitkäaikaisissa, monimuotoisissa, hiljalleen etenevissä hyvinvointiongelmissa se mittaaminen on vaikeampaa. Ja sekin on ihan totta. Tästä vielä vähän, että tuossa hetken kuluttua, että ne meidän yleiset vaikuttavuusmittarit ei aina saavuta sen yhden yksilön kokonaistilanteen todellisuutta. Mut sitten on välttämätöntä kysyä käsi sydämellä, että voisiko tässä olla myös jostain muutakin kysymys. Nämä vaikuttavuusmittaukset kyseenalaistavat meidän nykyisiä toimintoja radikaalilla tavalla. Ne vie valtaa pois ikään kuin siltä ammattilaisen suvereenilta päätöksenteolta ja asettaa kokonaisia organisaatioita kritiikin kohteeksi. Joudun vähän kiiruhtamaan, menen nyt pikkusen nopeasti tätä loppuosaa. Tässä esimerkki. Tohtori Codman 100 vuotta sitten perusti, kun tuli pois potkituksi ensiksi Harvardin yliopistosta ja siihen liittyvästä Massachusetts General Hospitalista ja sitten myös potkittiin ulos liittovaltion vaikutusvaltaisimmasta sairaaloiden laatua seuraavasta ja valvovasta organisaatiosta. Perusti sitten oman End Result Hospitalin, mutta hän oli 100 vuotta sitten tässä kohtaa ja miksi olemme vasta täällä, niin viittaan äskeiseen kalvoon, että meillä on jännitteitä. Meillä puhutaan myös vallasta ja rahasta meidän järjestelmän sisällä. Utilitarismi on sellainen moraalifilosofian haara, joka yksinkertaistettuna ajattelee, että päätökset
tulisi tehdä niin, että yhteiskunnalliset päätökset tulisi tehdä niin, että mahdollisimman suuri joukko ihmisiä saa mahdollisimman suuren hyödyn niistä päätöksistä. Äsken mä puhuin näistä koleista, laatupainotetuista elinvuosista, ja itse asiassa siellähän terveydenhuollon päätöksiin syntyy tällainen yksi utiliteetin mittari. Ja teknisesti nyt meillä olisi mahdollista tehdä tämä temppu, laittaa meidän terveydenhuollon vaihtoehtoiset toimenpiteet kuolien hinnan suhteessa järjestykseen ja vetää sitten viiva poikki siitä kohtaa, jossa rahat loppuu. Tästä löytyisi paljon keskusteluaihetta, mutta menen nyt ihan siihen ytimeen, joka kertoo toivottavasti jo yhden esimerkin kautta, että ei tämä toimi. Jos katsotaan, en nyt puhu vaikka ohitus- ja pallolaajennuksesta, vaan puhutaan vaikka lonkan tekonivelleikkauksen kuolejien hinnasta, eli laatupainotettujen elinvuosien hinnasta, tai uusintaleikkauksen vastaavasta tunnusluvusta, jotka on kovin erilaisia. Ja jos me rahat loppuu jossain tässä kohtaa, niin tämmöinen utilitaristinen ääriajatteluhan johtaisi siihen, että me tehtäisiin vain ensimmäisiä leikkauksia. Sitten kun se proteesi irtoaa tai tulee joku muu hoitokomplikaatio, ei kannattaisikaan enää tehdä. Ja silloin tämä nyt ääriesimerkkinä, mutta sama pätee näihin vähän arkisempiin, että sillä täytyy olla sitä arvoihin perustuvaa priorisaatiota ja ymmärtää, että ihmisten lähtötilanne on erilainen ja me joudumme auttamaan erilaisissa ongelmista kärsiviä ihmisiä heidän lähtötilanteensa mukaisesti riippumatta siitä, että mikä se täsmälleen se hinta sille efektille on. Ja sitten vaikuttavuustiedolla johtamisesta mä vähän nyt oikaisen hiljalleen nämä meidän olemassa olevat vaikuttavuustiedot on vaikuttaneet, mutta se on ollut kovin hidasta se muutos. Ja uskon, että jatkossa kytkös kannustimiin tulee syntymään ja se tulee ratkaisemaan ja kiihdyttämään tämän vaikutustiedon hyödynnettävyyttä. Me puhutaan esimerkiksi nyt tällä hetkellä sote-keskusten osalta suoriteperusteisesta versus kapitaatiorahoitusmallien keskinäisestä suhteesta. Niillä on omat heikkoutensa. Tulevaisuutta on kolmas tie, jota en nyt ehdi tässä tarkemmin selittää. Kyse on nippuhinnoittelusta, jossa ei mitatakaan suoritetta ja makseta suoritteesta, tai mitata henkilöiden määrää ja makseta sen mukaan, vaan mitataan hoidon lopputulosta ja maksetaan siitä. Ja tämä ei ole enää teoriaa. Näitä kokeiluja on käynnissä monissa maissa ja sanotaan, että USA:ssa tästä on syntynyt näiden metodien kehittämisestä on syntynyt suoranainen teollisuus. On vain ajan kysymys, milloin nämä alkaa läpäistä meidän rutiinipalvelujärjestelmiä. Ne organisaatiot, jotka menee etulinjassa ja valmistautuu tähän todellisuuteen, tulevat olemaan etulyöntiasemassa. Ja nyt sitten katson, miten kello kulkee, niin oikeastaan mä luulen, että mä joudun jättämään tämän sosiaalipalvelujen vaikuttavuuden mittaamiskyselyn. Mä osallistun osaltani ehkä sitten keskusteluun. Totean vaan sen, että kun kirjallisuutta kävin vähän läpi, niin sosiaalipalveluissa on jääty kysymään semmoisia perustavaa laatua olevia kysymyksiä siitä, että kuinka meidän vaikuttavuusmittarit ottavat huomioon yksilön tarpeet, kuinka ne asettavat järjestelmän ja yksilön edut vastakkain ja edelleen siitä, että on jääty kysymään sitä, että kun meillä on niin paljon sosiaalisia ongelmia, jotka syntyy järjestelmätason ilmiöiden takia ja sitten me vaan yksilöitä palvellaan ja heidän tuloksiaan mitataan, mikä tämä epäsuhta on. Tästä olisi kiva jatkaa tämmöistä keskustelua, mutta ajan puutteessa näytän nyt viimeisen kalvon, jossa ihan keskeiset asiat
sote-palvelut, ne on perustuslaissa ja kansainvälisissä sopimuksissa määritelty perusoikeus. Ne tulevat olemaan yhteisin voimavaroin tuotettavia myös tulevaisuudessa. Ja sitä kautta se tilivelvollisuus tulee pysymään ja vahvistumaan, kun opimme sitä paremmin toteuttamaan. Tämä tulee organisaatioiden ohjaukseen, sisäiseen johtamiseen ja ulkoisten kannustimien järjestämiseen jollakin aikaviiveellä on välttämätöntä ottaa tämä huomioon. Jos emme ota, niin olemme jälkijunassa. Uskon, että sosiaalipalvelulla on vain voitettavaa tehdessään oman työnsä tuloksia näkyväksi. Ja sitten se viimeinen asia, että niin paljon kuin vaikuttavuudesta puhutaankin, niin me puhutaan siitä, että kuinka hyvin jotain asioita tehdään. Ja lopulta poliittisen päätöksenteon tehtävä on päättää siitä, mitä asioita me teemme. Puheenjohtaja, kiitos. Kiitos Juha aivan erinomaisesta johdattelusta päivän epistolainen. Mä oon todella pahoillani siitä, että despottisena puheenjohtajana joudun huolehtimaan tästä aikataulusta. Jotenkin mä aistin sillä tavoin, että tämä salillinen kuunteli korvat kaalilehdin kokoisin ja olisi tämän koko ajankin voinut kuunnella. Oltiin ehkä jotenkin pääsemässä asian